Hyvää päivää, että iltaamuruusini. Tässä on asioita mietitty tänään aika paljonkin ja laskettu 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta se on miettiä, mitä musiikin puolta laajentelisi. Ja tälleen. Voisi pikkuhiljaa jotain musiikkipuolta tosissaan laajentaa. Ja on sen asiin perustava, että tarvikkeita, mitä tarvitaan, on kitaran soittoja. Nuotitelin esimerkiksi ja viritysmittari esimerkiksi. Ja elektroja esimerkiksi ja jos alkaisi kunnolla harjoittelemaan. Kovereita ja tälleen. Mutta anteeksi kun räjähdys äsken söin, niin tämä pihvi. Siellä jää pihvi. Tälleen. Mutta minä mietin, mulla on yksi kappale tuossa työn alla. Sen sitten joku päivä ilmoitan sitten kuitenkin tänne YouTubeenkin, että minä julkaisen sen. Sen verran voin sanoa, että se on rakkaudesta kertova. Jos kolmas oman kappale jo vireille. Tästä on hyvä jatkaa, tiedättekö? Sitä. Mutta palataan vitettiä, kun poikki.